Juho Jokihari on torstaina edessä ensimmäinen treenipeli, vähän poikkeuksellinenkin peli. Jokerit punainen vastaan, Jokerit keltainen, ja oot pelaamassa. Millä mieli siihen? Hyvillä mielin, että pelaamista on aina tällä kesäaikaan ikävä, että sitä varten me niinku reenataan. Ja hieno päästä katsoa, kun ammattilaiset pelaa sinne vieressä. Että varmasti voidaan ottaa niitä myös oppia. Tässä on nyt toista viikkoa oltu jäällä. Miltä on meno maistunut? Hyvältä on, että meillä oli viime viikko oli vähän omatoimista jäätä, ja nyt ollaan päästy rummuttaan valmentajien kanssa, että päästään vähän kiinni tuohon joukkojen omaan pelitapaan sun muuta, niin hyvillä fiiliksi. No, minkälainen fiilis kopissa on? Onko läppä lentänyt? On läppä lentänyt, siellä on hyvä rento tunnelma, että aina kiva tulla hallille, niin mikä sen parempaa? No minkälaista aikaa tää on aina jääkiekkopelaajalle, kuinka paljon odottaa jo niitä pelejä, että pelataan pisteistä? Kyllähän niitä odottaa paljon, että kesä on pitkä ja on paljon oheisia reenata, ja sitten siinä on aina omalainen energia, sit kun tullaan tänne takaisin joukkueen kanssa, ja nyt seuraava askel sit, mitä odottaa taas on noin kunnon pelit, mutta kiva, että tulee nyt noita harkkapelejä, niin pääsee vähän pelituntumaan takaisin kiinni. Sulla on jäällä tuntunut jalka liikkuvaa ja aika hyvin kiekot myöskin löytänyt sinne yläkulmiin, niin minkälainen tatsi itsellä on tällä hetkellä päällä? No, tatsi on vielä vähän hakusessa, mutta kyllä se siitä, että luottavaisin mieli. Minkälaisia kikkoja voi odottaa sulta torstaina? No, sen näkee sitten, että vähän en osaa kyllä yhtään luvata mitään, mutta kyllä sinne lähdetään ihan peli kuin peli, niin lähdetään niin kuin parasta yrittäen. Että. No, Kinnari ja Pynnösen kanssa on tosiaan kämppäkaveri, niin miten siellä on kemiat kohdannut? Kemiat on kohdannut hyvin, että mulla on onneksi sinne turvannut yksi tamperelainen Kinnari, niin hyvin ollaan pärjätty, että jätkin kanssa on ollut mukavaa. Kiitos. Kiitos.